darts, eli tikkaurheilua. Kyseessä on siis hyvinkin tuttuja, varmaankin monista ravintoloistakin teille katsojat tuttu laji. Ja kävin tutustumassa tähän lajiin yhden Suomen kokeneimman ja menestyneimmän heittäjän kanssa. Ja ei tätä opi parhaiten pubissa. Sä voit aloittaa tämän pubissa, sä voit saada sen kipinän sieltä. Tämä on tämä, että tämä käden liike, eli säilytät koko ajan katsekontaktin siihen, mihin sä tähtää. Eli et rupea haahuilee, että tuijotat sitä koko ajan, sä katot sitä vaan. Mitkä ominaisuudet tekee hyvän darts-urheilijan? Hyvä keskittymiskyky, hyvät hermot. No mitä siinä semmonen vahinko pääs käymään, että kun toinen kaveri heittelee tuolla, niin sä... Jaa, sen kun tiedät. Jonkunhan se pitää täälläkin olla ja toiset heittää tuolla. Ja...